No niin, ja tiellähän on sitten kauppias Jussi. Terve Jussi. Morjesta. Ja mikä nyt on verkkokauppa Agia uusi, niin minä päivänä Agia? No tavoitteena, että saadaan keskiviikkona uusi verkkokauppa avattua, eli vkstore.fi. Joo. Ja oliko sinä jotta nyt niin, tarjosta sitten sen kunnias, kun uusi verkkokauppa suohan tuli? Kyllä, sinne saadaan, tulee varmasti paljon olemaan erilaisia tarjouksia ja avauspäivänä kaikki tilaukset velattomana kotiin. Joo. Eli ei ole postimaksuja. No onko sinne joku koodi sitten? Ei tarvi mitään koodia silloin, että... Joo, että kaikki... Joo, sinä päiväksi saadaan ilmaiset toimituskulut, että kaikkiin tilauksiin. Joo. Haluatko Jussi näyttää tästä vielä jotain? Onko jotain spesiaalituotteita, mitä haluat näyttää ihmisille? Meillähän on tässä erittäin kattava jikivalikoima, eli meiltä löytyy tosi paljon eri jikejä. Mikado löytyy, Patriottia, Daivaa, Kongeria, KP-peitsi, irtojikiä löytyy. Sitten nyt on tulossa noin pottukoira kalastussetit, eli siellä tulee monta alaista täysin valmista settiä, että sillä pääsee heti aloittaa. Kyllä. Ja kevään mittahan sitten varmaan tullut kaiken näköistä vielä. Joo. Uutuutta myyntiin. Kyllä, kyllä meillä on tulossa keväällä, tulee sitten vielä uutuustuotteita tulee keväälle. Ja... Joo. Että ei siinä mitään, tässä pikkuhiljaa kevättä odotellaan, mutta vielä pilikittää ja tosiaan setit löytyy sieltä verkkokaupasta ja sieltä vain kahtelemaan ja muitakin tarjouksia. Ei muuta kuin lopetellaan näihin kuviin ja näihin kuvaan.